No se on Pauli, moi. Täällä on metsittyneenä metsäkäppäilyllä ja nousi asioita mieleen, josta mä koen, että on ajankohtaista puhua. Jumala vaikuttaa nyt niin kuin maailmassa ja ihmisissä meissä nopeata muutosta. Ja kaikkien uskovien pitäisi pysyä nyt niin kuin tosi hereillä. Mä oon huomannut, Jumala jakaa niin kuin lisääntyvällä vauhdilla uutta ilmestystä eri ihmisille ja jännästi niin kuin ympäri maailman tuntuu, että ihmiset saa samantyyppisiä oivalluksia samoilla hetkillä eli Pyhä Henki puhuu nyt niin kuin globaalisti uskoville erityisen paljon. Ja tähän on syynsä. Se on tämä pimeyden voiman annetaan niin kuin maailmassa lisääntyy, mutta samalla Jumala lisää omaa kirkkautta ja omaa voimaansa. Voitelut tulee vahvistumaan nyt niin kuin ennennäkemättömästi. Mutta se, mistä mä tänään halusin, tai tuli mieleen puhua, on taivasten valtakunta. Jumalan valtakunta. Juutalaisethan odotti Messiasta, joka perustaa näkyvän kuningaskunnan maan päälle. Ja tämähän oli niin kuin monille se kompastuskivi, että tämä kuningas, joka tuli, joutuikin monilta osin kansan vihaamaksi. Ja hänellä ei ollut tarkoitustakaan perustaa mitään fyysistä kuningaskuntaa. Mutta se kuningaskunta paljastetaan niille, ketkä sen niin kuin haluavat nähdä. Ja ne, ketkä sinne haluaa päästä, niin mä uskon, että jokainen semmoinen sinne pääsee. Mä en puhu nyt niinku kuoleman jälkeisestä elämästä. Monet niinku rajoittaa, mä oon huomannut, monet niinku rajoittaa tämän taivasten valtakunnan siihen hetkeen, kun me sit kuollaan ja päästään taivaaseen, että sitten me ollaan niinku siellä. Mutta kun sit kuitenkin kirjoituksistakin sen hyvin saa sen kuvan, että Paavali niinku kehottaa niinku ponnistelemaan, että päästä sisälle niin kuin Jumalan valtakuntaa. Et se kuvaa sitä taistelua, tapahtumia, mitä me käydään tämän maanpäällisen elämän aikana. Eli se tarkoittaa niin kuin elämän pelastumista sisälle Jumalan valtakuntaan jo tässä ajassa. Vapautumista kaikista pimeyden tuhotöistä, kaikista traumoista, kaikesta niin kuin ruumiin sairaudesta, kaikesta puutteen alaisuudesta ja ennen muuta niin kuin me päästäisiin toteuttamaan sitä, mitä niin kuin Jumala on meissä tarkoittanut tuoda esille. Että joka ikinen ihminen on suunniteltu ja tarkoitusta varten luotu. Jumala ei ole luonut yhtäkään ihmistä, jolla ei ole merkitystä tai tarkoitusta tässä maailmassa. Ja kaikkihan tätä niin kuin tavoittelee, plus sitä iloa ja rauhaa. Ja tätä niin kuin Paavali myös sanoi, että Jumalan valtakunta on iloa ja rauhaa pyhässä hengessä. Mitä Jeesus puhui Jumalan valtakunnasta? No moniakin asioita.
Jeesus herätteli kansaa näillä vertauksillaan, mitä hän kertoi. Mutta kyllä hän sitten niin kuin välillä ihan suoraankin sitten ilmaisi näitä asioita. Jeesus sanoo, että ei hänen valtakuntansa tuu ilmestymään näkyvällä tavalla, että voitaisiin sanoa, että se on tuolla tai täällä. Vaan Jumalan valtakunta ilmestyy sisäisesti teissä. Tämä on nyt niin kuin sama asia kuin tämä, mitä Paavali kuvaa, että me mennään Jumalan valtakuntaan sisälle. Mitä enemmän me niin kuin mennään sinne sisälle, niin sitä enemmän Jumalan valtakunta näkyy meistä. Jumalan kirkkaus, Jumalan luomus. Ja tämä tarkoittaa siis, sitä puhutaan monella eri nimellä. Toiset puhuu jostain pyhityselämästä, koska se on sitä Jumalalle erottautumista, pyhittymistä. Sitähän se on. Elämän niin kuin pelastumista, parantumista. Ja tietysti Jumalan valtakunta on. Tai tuleeko se niin kuin siinä ohessa sitten? Kun me joudutaan ahtaasta portista sinne menemään, niin se jotenkin se meidän niin kuin vanhurskaus siinä tulee sitten esille siinä prosessissa pikkuhiljaa. Ja mitä tarkoittaa vanhurskaus? Sehän tarkoittaa oikeamielisyyttä. Eli meistä tulee niin kuin, me aletaan ajatella, nähdä asiat niin kuin Jumala näkee. Aletaan ajatella asioista niin kuin Jumala ajattelee. Koska me ollaan tämän sisälle, niin kuin Jumalan valtakuntaan sisälle ponnistelun pyrkimisen takia jouduttu niin kuin käsittelemään oma itsemme aika perinpohjaisesti. Me ollaan tultu niin kuin siinä kohtaa, kun me todella niin kuin päästään kokonaan sisälle Jumalan valtakuntaan. Meidän olemus. Sielu on täysin taipunut niin kuin hengen alle. Ja en mä usko, että ne tämän maailman niin kuin kaikki houkutukset, että ne mihinkään niin kuin katois, mutta ihmisestä tulee enemmän niin kuin immuuni ja ihminen pystyy niin kuin näkemään sen kaiken läpi ja tekemään niin kuin ne valinnat todella. Että ihminen ei enää tuota sen lihallisen luontonsa tekojakaan. Ja nyt me ymmärretään, että koko seurakunnalla on aika paljon niin kuin matkaa siihen vielä. Mutta tämä Jumalan tämä niin kuin tarkoitus meidän täytyy ymmärtää kaikkien. Koska muuten me ei niin kuin ymmärretä tehdä sitä valintaa ihan sillä tavalla. Ja suhtautuu siihen kaikkeen prosessiin niin kuin sillä järkevällä tavalla. Voisiko sen sanoa niin? Jeesus puhuu itsestään paimenena ja meistä niin kuin lampaina. Ja sitten hän vähän niin kuin vertasi Jumalan valtakuntaa siihen hänen lammastarhaansa. Ja sanoi, että hän on ovi. Hän on ovi niin kuin lampaiden edessä. Että joka ei hänen kautta käy, niin on varas, joka yrittää niin kuin tunkeutua väärää tietä.
väärä tie. Siis mä ymmärrän tämän varasvertauksen, täytyy sanoa tähän, ettei kukaan nyt alka ajattelemaan itsestään semmoista. Se tarkoittaa siis tätä New Age-juttua ja ehkä se voisi niin kuin laajentaa kaikkiin muihin uskontoihin, joissa kyllä saatetaan niin kuin etsiä nirvanaa ja täyttymystä ja muuta, mutta joissa niin kuin itsessään ei välttämättä ole mitään niin kuin pahaa. Et mehän tavoitellaan monella tavalla niin kuin samoja asioita kuin muissakin uskonnoissa. Iloa, rauhaa, vapautta. Mutta se on sitten eri asia, että mitä kautta sen pystyy saavuttamaan todellisuudessa. Ja ne on niin kuin nämä ihmiset, jotka sitten viimeisenä päivänä sanoit, että miten niin me ei päästä sisälle, että mehän niin kuin tehtiin niin kuin sun tekoja. Eli tässä voi tulla niin kuin se, että kun ihmiset todellisuudessa uskovat johonkin väärään niin kuin Jumalaan, mutta ajattelevat kuitenkin, että se on oikea Jumala. Ja sitten on vähän sillain sitten viimeisenä päivänä, että no, et eikö me mukaan niin kuin palveltukaan sua, että kyllähän me niin kuin sunkin nimestä puhuttiin. Ja Jeesus sanoo, että menkää te pois, että en ole ikinä tätä tuntenut. Mutta mä luulen, että siinä on jostain tämmöisestä niin kuin asiasta kysymys, tämä varas, joka sitten yrittää sinne, tai meneekin ehkä tavallaan näennäisesti sinne Jumalan valtakuntaan väärää kautta, ei sen oven kautta. Ja eli mitä siinä sitten tapahtuu, se, kun Jeesus sanoi, että minä olen niin lampaiden ovi. Eli se tarkoittaa sitä, että meidän niin kuin tietyllä tavalla me mennään niin kuin Jeesuksen läpi sisälle Jumalan valtakuntaan. Tai koska se on Jeesuksen ja Isä Jumalan täyteys, niin käytännössä se tarkoittaa sitä, että me sulaudutaan Jeesukseen, liitytään Jeesukseen, yhdytään Jeesukseen. Että tässä tulee tämä, mistä Paavali kirjoitti, että mies liittyköön vaimoonsa, mies hylätköön isänsä ja äidinsä ja liittyköön vaimonsa, ja nämä ovat yksi liha. Tämä salaisuus on suuri. Tarkoitan Kristusta ja seurakuntaa. Paavali vertasi tätä liittymistä, yhtymistä, sulautumista Jeesukseen nimenomaan sillä yhtymisellä, ihan samalla sanalla, samoilla termeillä. Ja niin, se voidaan niin kuin nähdä täyttymyksenä. En osaa sanoa, mitä se tuntuu, koska en ole itse siellä vielä siihen päässyt. Et se on Johannes Kastahan oli ensimmäinen, joka alkoi julistamaan Jumalan valtakuntaa. Johannes sanoi, että muuttakaa mielenne, tehkää parannus. Jumalan valtakunta on tullut lähelle. Ja se, miten kuulemma niistä alkukielen teksteistä, sanoista ja niistä muodoista voidaan ymmärtää, niin tämä, kun hän sanoo, että valtakunta on tullut lähelle, niin se niin kun, voidaan niin kun ymmärtää, että se on ihan tuossa niin käden ulottuvilla, että se on niin just tuossa. Että periaatteessa meillä on niin yksi askel otettavana sisälle Jumalan valtakuntaa. Että se on tosta noin, kun vaan astutaan sinne.
Mutta tuntuu, että se askel kestää sen yhden askeleen ottaminen kestää vuosia tai vuosikymmeniä. Ja vaikuttaapa siltä, että suurimman osan ihmisten osalta käy näin. Tai on ainakin tähän asti käynyt. Että ne ei ehdi elämänsä aikana ottaa sitä askelta. Mutta se, missä ihminen on päässyt sulautunut Jeesukseen, että mehän mennään vähän niin kuin tuntuu, että osa-alue osa-alueelta. Että aina Pyhä Henki nostaa sitten uuden alueen käsittelyyn. Että hei, että tässä on niinku seuraava asia, missä sun pitäisi vähän niinku muuttaa mieltäsi tai käyttäytymistäsi tai mitä tahansa, jokainen ymmärtää tämän. Tää on niinku seuraava, mikä on sun niinku esteenä, että sä et oo päässyt niinku pidemmälle sisälle Jumalan valtakuntaan. Ja tähän meidän pitää nöyrtyä. Tää on niinku se prosessi, tie. Että me annetaan Pyhän Hengen paljastaa itsemme, näyttää meistä kaikki niin kuin sen negatiivisenkin, pimeyden, heikkouden, kaiken tämän. Se voi hetkittäin tuntua tosi kurjalta. Sitten jos sitä prosessoitavaa on paljon, niin se on myös niin kuin pitkä taival. Se ei ole helppoa. Mä en usko siihen, jos joku yrittää väittää, että se on helppoa. Mä en ole tavannut vielä ketään semmoista todellista Jumalan palvelijaa ja seuraajaa, joka olisi niin kuin päässyt jotenkin niin kuin oleellisesti niin kuin sisälle tai eteenpäin siinä prosessissa, joka ei olisi niin kuin käynyt läpi tuskaisen vaikeita aikoja ja kiristellyt hampaita nimenomaan sen takia, että on suostunut siihen prosessiin. Mutta sitten se siunaus, mikä siinä tulee, se on aivan mieletön. Mitä enemmän ihminen on niin kuin tavallaan hukassa itsensä kanssa ja elämänsä kanssa, niin sitä suuremman niin kuin voitelun Jumala vuodattaa ihmiselle. Sitä suurempi on niin kuin Jumalan Isän pelastava rakkaus. Mitä syvemmällä pimeydessä ihminen on, niin sitä enemmän Jumala haluaa niin kuin pelastaa ihmisen. Se voima, rakkaus kasvaa sen niin kuin pimeyden ja harhautumisen mukaan. Et sehän on niin kuin mieletöntä sitten, kun Jumala nostaa sieltä. Ja joissakin prosessin vaiheissa alkaa hetkittäin tuntemaan, että henki kulkee. Ja hei, mähän näen muuten tämän maailman paljon tarkemmin, että Jumala jakaa siinä niin kuin ymmärrystä, viisautta ja opettaa hänen valtakuntansa asioista ja näyttää myös, mitä tässä maailmassa tapahtuu. Ja pakostikin, kun me käsitellään omaa tämmöistä Jumalasta eroon harhautumisen vaikutusta. Niin sinne joutuu tavallaan niin kuitenkin sit näkemään itsessä sen pimeän puolen. Ja joutuu tuomaan sit loppuviimeen kaikki asiat Jumalan eteen. Että okei, että onhan mä tämmönenkin. Joissakin vaiheessa ihminen käy sitä syytöstä sitten maailmaa ja ihmisiä kohtaan.
Ja yleensähän ne syytökset kohdistuu erityisesti siis meidän omiin vanhempiin. Ja mitä suurempi se hylkääminen tai tämmönen niin kuin vanhempien taholta on ollut. Eli se vanhempien niin kuin Jumalasta eroon harhautuminen. Että sehän näkyy aina niin kuin ihmisessä. Mitä pidemmälle ihmiset ja suvut on niin kuin harhautunut Jumalasta, niin sieltähän tulee monenlaisia juttuja. Jos lähdetään ihan fysiikasta, niin joillakin suvuillahan on paljon niin kuin perinnöllisiä sairauksia. Nämähän on sukukirouksia. Mutta sitten on myös vääränlaiset ajattelumallit, vääränlainen toiminta. Olkoon, että se jokainen voi niin kuin omassa mielessään nyt laittaa siihen minkä sanan tai vaikka kuinka monta asiaa. Eli synti. Jos halutaan käyttää nyt sitä sanaa, mä yritän välttää syntisanan käyttöä. Koska se luo niin voimakkaan mieleyhtymän asiaan, josta ihmiselle ei kuitenkaan tunnu olevan kovinkaan selveä kuvaa. Tuolla jos nettiin menee lukemaan uskovien keskustelupalstoja, niin siellä tuntuu välillä, että joka toinen kysymys on, erityisesti nuoremmilta uskovilta, on se, että onko se ja tämä tai tuo syntiä. Ja sitten yritetään määritellä näille jotkut raja-aidat, että missä menee sitten synnin ja ei synnin niin kuin raja. No Jeesushan sanoo, että ei se saastuta meitä, mikä menee suusta sisälle, vaan se, mikä tulee suusta ulos. Ja tästä puheesta on niin kuin sitten kirjoitettu Raamatussa hyvinkin paljon. Eihän sama lähde voi pulputa makeaa ja karvasta vettä. Oliko tämä taisi olla Jeesuksen sanomia vai oliko Paavalin kirjoituksista kuitenkin. Suulla on niin kuin voimassa, hallussa elämä ja kuolema. Ja sitten sanotaan myös vielä tämä tärkein ehkä. Semmoinen mies, joka hallitsee kielensä täydellisesti, on muutenkin täydellinen. Eli tässä meidän puheessa loppuviimein tullaan käsittelemään se, että asioissa, mitä me sanotaan ihmisille, asioissa, mitä me sanotaan itsellemme, asioissa, mitä me sanotaan jollekin niin kuin olemattomalle, huudetaan metsää. Jokainen on ehkä joskus itsekseen joskus puhunut tai on saattanut huutaa ja raivotakin vähän sen, kun kukaan ei ole niin kuin varsinaisesti kuulemassa. Et se on sitten semmoista, niin kuin mikä kohdistuu vaan johonkin yleiseen. Mutta me erehdytään niin kuin puheessa todella niin kuin paljon. Todella niin kuin paljon. Ja sitä on niin kuin mahdotonta lähteä edes niin kuin avaamaan sen tarkemmin. Pyhä henkikin avaa sitä, niin kuin, sitä enemmän, mitä pidemmälle
ihminen menee siinä niin kuin eteenpäin ponnistelussaan. Pyhä henki alkaa puuttumaan niin kuin sanoihin. Että et todellakaan sano tolle ihmiselle noin. Tai nyt kun sanoit sille noin, niin itse asiassa nyt nielet niin kuin kaiken oman katkeruutesi ja vihas. Ja soitat ja pyydät anteeksi. Ja sitten mä oon ainakin syyllistynyt siihen todella paljon, että mä omalla suullani julistan itselleni niin kuin negatiivisia asioita. Julistan kaikkea sitä niin kuin pimeyttä, tuhoutumista. Loppuviimeen vaikka mehän ei ainakaan niin kuin itteemme voida syyttää jostain lapsuuden traumasta ja sen niin kuin vaikutuksista, jotka niin kuin yleensä on kaiken näköistä masennusta ja oireilua, muuta oireilua. Niin me ei voida siinäkään loppuviimeen sitten loppuun asti syyttää niin kuin esimerkiksi vanhempiamme, vaan Jumala edellyttää, niin kuin, että ehkä sun täytyy antaa anteeksi ja unohtaa, niin kuin unohtaa todellakin. Tämä on niin kuin se rakkauden olemus, joka meissä sitten alkaa ilmestymään. Rakkaus, joka ei enää kadehdi, joka ei enää kerskaa, joka ei pyydä enää niin kuin omaa kunniaansa. Kärsii kaiken niin kuin pahan. Et kärsii toisilta sen negatiivisen puheen. Välillä ihan suorat hyökkäykset ja älyttömät jutut, niin kuin ihan höpö jutut, joita ei jaksaisi ollenkaan kuunnella. Mutta oman itsensä hallitsee niissä, että ei lähde niin kuin puhumaan mitään, mitä ei henki anna puhuttavaksi. Ja mulla on niin kuin käynyt paljon näitä, että mä oon ollut sanomassa jollekin ihmiselle tosi pahasti. Mutta sitten niin kuin Pyhä Henki on niin kuin nähnyt, että mä oon käynyt sitä prosessia. Että hän pystyy alkaa antamaan mulle ohjeita. Mä pystyn alkaa kuulemaan ne. Niin Pyhä Henki on mua niin kuin voimakkaasti pysäyttänyt. Että ei. Että nyt sä oot tullut niin kuin tämmöiselle levelille. Että sulla ei ole niin kuin enää periaatteessa, jos haluat mennä niin kuin eteenpäin tai pysyä tässä, missä edes nyt oot hengellisesti, niin se ei mene eteenpäin niin kauan ennen kuin et ala noudattamaan näitä ohjeita. Mutta sitten Pyhä Henki myös niin lempeällä tavalla jakaa näistä sitä ymmärrystä. Et kun me ei voiteta mitään lihallisin keinoin. Ja meillä ei ole taistelu lihaa ja verta vastaan. Vaan näitä, mitä ne on, hallituksia ja valtoja, mitä siellä sanotaan Raamatussa. Meillä on siis pimeyden voimia vastaan se taistelu. Ja me ensisijaisesti, me ei käydä sitä taistelua toisissa ihmisissä, sitä hengellistä taistelua. Tää tulee niin kuin ymmärtää. Se, että jatkuvasti yritetään kontrolloida toisia uskovia. Sä näet, sä et saa tehdä noin tai bla. Niin
se on kaikki nimenomaan tätä lihassa käytyä, lihaa ja verta vastaan käytyä taistelua. Ihminen ei silloin kohdista sitä niin kuin omaa tarmoansa siihen henkivaltaan, joka siellä vaikuttaa. Ja hyvin todennäköisesti, tai siis Pyhä-henki on näyttänyt mulle niin monta kertaa, kun mä oon syyttänyt jotain ihmistä, ollut närkästynyt, loukkaantunut, suuttunut, anteeksi antamaton katkeruudessa jotain ihmistä kohtaan. Ja Pyhä-henki on sitten niinku paljastanut, että hei Pauli, katsopas, että nyt toi, mistä sä niin kuin toista syytät. Niin täällä on tää yksi toinen tapahtuma, missä sä oot toiminut ihan samalla tavalla tai jopa vielä, niin kuin, vielä räikeämmin niin kuin väärin. Et se on niin kuin viisas muistisääntö, että riitelyyn tarvitaan aina 2. Ja jos niin kuin joku asia triggeröi 2 ihmistä sotimaan toistensa vastaan, niin se tarkoittaa sitä, että niihin tepsii se sama triggeri. Niillä on niinku se sama heikkous tai sama pimeys. Niinku. Et, jos me niinku yritetään luoda jonkunlaista mielikuvaa Jeesuksesta, joka eli niinku täysin puhtaassa mielessä, niinku mielentilassa, täydellisessä yhteydessä, niinku Isää Jumalaa. Niin Jeesus ei ollut kenenkään ihmisen höynäytettävissä. Eikä Jeesus lähtenyt ihmisten kanssa niinku riitelemään. Jeesus sanoi välillä äärimmäisen tiukasti ja ei välttämättä niin nätein sanan kääntein. Mutta niissä Jeesus toi niissä puheissa sitten taas semmoisen kirkkauden, että se hiljensi nämä niinku vastaanväittäjät. Ne demonivoimat siellä taustalla niinku joutui vaikenemaan. Et meidät on niinku paljastettu, että nyt jos me jatketaan tästä, niin mehän niinku joudutaan lähteä tästä ihmisestä. Me tullaan niinku paljastetuksi itse toinen toistemme kanssa. Ja se, missä me niinku tullaan täydellisiksi, on se, että me nähdään se pimeyden vaikutus tai vaikutusyritykset niin selvästi, että me ei enää harhauduta puheissa. Me ei sanota väärin, eikä me myöskään jätetä sanomatta sitä, mikä pitää sanoa. Minkä henki meitä kehottaa sanomaan. Kuinka paljon me sitä tehdään, jätetään tekemättä sitä, mitä niin kuin Jumala yrittää vaikuttaa. Paljon. Mutta siinä oli ehkä nyt setti taivasten valtakunnasta. Ei, kyllä mun olisi pitänyt periaatteessa lisää vielä puhua siitä. Mä puhuin nyt niin paljon tästä negatiivisesta puolesta tavallaan. Niin se... Mä uskon näin, että ne, jotka niinku käy tän tien, jaksavat käydä loppuun. Niin tulevat olemaan niinku myös sitten
kaiken haltijoita. Että niitä perillisiä, että Jumala näkee nimenomaan tämän, että jos me niin kuin päätetään luopua jostakin pimeydestä, joka kylvää niin kuin kaikkea tuhoa meidän ympärille ja meihin. Ja sitten aletaan niin kuin tekemään myös hänen niin kuin tahtonsa. Kuullaan. Isä puhuu, nyt teet sitä ja nyt teet tätä. Ja toimitaan sen mukaan. Jeesus sanoo, että ne ovat minun niin kuin veljeni, äitini ja siskoni, jotka tekevät taivaallisen isäni tahdon. Joo. Eli se on kirkkaudesta kirkkauteen, voitosta voittoon. Se on se sama tarina. Se on vaan kerrottu niin monesta eri näkökulmasta Raamatussa. Toivottavasti tämä nyt niin kuin avasi jollekin uuden ilmestyksen ja ehkä uuden janon, uuden halun lähteä uudella voimalla, uudella innolla ponnistelemaan sisälle Jumalan valtakuntaa. Vapautumaan kaikesta, millä vihollinen meitä painostaa ja piirittää. Olkaa siunattuja Jeesuksen nimessä. Moro.